Vakauspäiväkirja. Kävin tässä aamulla noita terveyskeskuksessa ottamassa yhden hormonihoidon, mitä mulla on määrätty, lääkäri määrännyt. Ja tulin sieltä ja tullessani sieltä minun hyvä ystäväni tuli vastaan, niin hän soitti minulle. Ja sitten ajelin Kauhtiselle ja hän tuli myös. Ja hyppäsin hänen kyytiin ja ajeltiin tuossa vähän sen aikaa. Sitten käytiin Kaustisen nesteellä kahvilla. Ja sitten hän lähti omille menoilleen. Ja täällä on semmoinen kipsakka keli. Pakkasta on -7 astetta vielä. Ja kello on 11.32. Ja aamulla, ennen kuin mä lähdin, niin piti noita rapata ikkunat autosta ja laittaa lämpenevään, mutta se matka meni sinne hyvin ja siellä Tunkkarilla terveyskeskuksessa meni hyvin ja kaikki meni tähän asti hyvin ja iltaa voisi sanoa näin, että iltaa odotellessa ja nyt on mä oon herännyt 3.40 tänä aamuna, eli tänään on 20.10.2023. Olen herännyt siinä aika varhain tänä aamuna ja en ole saanut enää unta sen jälkeen, niin tulee pitkä päivä, mutta mä toivon ja pyrin siihen omalla tavalla ja omilla teolla ja panostuksella, että siitä olisi hyvä päivä. Mutta tästä on hyvä jatkaa. Jos saatais vaikka aamupala paniini tai tämä keskipäivän paniini. Jos sitä laittais vaikka pyykit kuivumaan. Kone muuten pessy. Sähkö on kallista, niin sähkösauna toimii kuivauspaikkana minulla enemmänkin kuin saunana. Onnistuukohan tämä?